Kroonu. Samaan aikaan Klaus Brockhaus heittää pitkälle. Kisojen toistaiseksi pisimmän heiton. Hän johtaa kilpailua 75-48 hänen johtoheittonsa. Nyt ollaan siis toisella kierroksella ja tuo on sitten jo sellaista noin 76 metrin luokkaa. Siinä uudelleen vielä tuo heitto. Ja nyt ohjaaja ilmoittikin, että hän siirtyy hetkeksi moukarin heittoon. Se on sikälikin mielenkiintoista, että seuraavana on Harri Huhtala. 75-96 Blockhausin. Harri Huhtalahan on vankkarakenteinen. 87 senttinen. Ja Harri, sanoisin, että pikkaisen parantaa. Ei nyt ratkaisevasti, sijoitus ei käsittääkseni muutu, mutta voisi olla, joka on kolunnut, tahkonnut näitä kilpailua jo vuosikaudet. Kuninen veteriiniltä. Moukari lentää pitkälle, lentää aivan tuohon 75 metrin rajalle, mutta ei taida mennä ihan kakkoseksi. Huhtalan ohi kuitenkin, mutta Urlando säilyttänee kakkospaikkansa. Näin Huhtala pudonnee neljänneksi. Ja Riin oli toisen kierroksen viimeinen. Ei ole tasapaino Juhalka, mutta nyt tulee pitkä heikko. Ja Suotiainen siirtyy kilpailun kärkeen. Siinä oli jo sijaisen meininki ja hän siirtyy kilpailun kärkeen. Että Tiaisen tulos olisi kovilla. Yksi helpotus on jälleen, jos tämä ei mennä. Aika mukava kaari, mutta ei. Ei mene Tiaiseen. Mutta sen sijaan hän kyllä menee Kronssille. Kronssitilalle ei saa, mutta Rilla ohittaa jälleen Urlanden. Ja näin Urlande putoaa pois mitaleilta, koska hän on jo kaikki heittonsa suorittanut. Blockhaus menee kolmanneksi. Mutta tämän jälkeen käsitykseni mukaan ei ole oikeastaan Tiaisen uhkaajia enää jäljellä kuin viimeisenä heittämä Riin. 76-68 ja Blockhaus menee kolmanneksi. Järjestys Tiainen. 78-08, Riin 77-98, Blockhaus 76-68.